people. Take my advice. If you love someone, don't think twice. No niin, ihmishomot! Tervetuloa katsomaan mun omaa sarjaa! Mut ennen kuin mennään asiaan, niin muistellaan vähän, että mitä viimeksi tapahtui. Vittu jee! Mitä vittua? Who's your daddy? Mitä vitun homoilua tää nyt on taas? Mulla on tainnut jäädä Terminaattorit kattomatta, vitu homo! Vittu jee! No ei voi mitään sellaista sattua! Missä helvetissä ne nyt on? Meidän biobisnekset Ripan kanssa on mennyt oikein hyvin, niin kuin näkyy. Ja mä otan rahat tämmöiselle muovipussiin. Tämmöset oudot numerot on pahoja, kun nää voi olla vaikka kyttiä. No, katsotaan. Halo? Oikein hyvää huomenta täältä Kotirouvat-lehdestä. No huomenta. Nyt olis oikein loistava tarjous koko vuodeksi. No en mä nyt rupea mitään lehtiä tiloilleen, mut hei, mehän voitais lähteä vaikka kahville. Ei, kiitos. No älä nyt oo tollanen. Okei, mä tarjon sulle jäätelöt samat. Kiitos, mutta ei. No hyvä, unohdetaan kahvit ja jäätelöt ja mennään heti asiaan. Mä voisin tulla vaikka sinne sun luokke ja ro vähän lähempää tuttavuutta. Mitäs sanot? Tekipä se hyvää pitkästä aikaa, mutta sori, mun pitää nyt mennä. Otetaan uudestaan kyllä joskus, joo. Hei, toi sun kassi jäi. Joo, mä oon vähän niinku kytiksellä tässä väijymässä, kun Jaska on venepaikka tuolla ja se pistää siellä kamoja valmiiksi, on kohta lähdössä. Se on jäänyt katon velkoja rästiin ja kaikkea muutenkin paskaa, niin nyt mä järjestän sille pikku yllätyksen. Mennään katon tälleen ihan huomiota herättämättä. Hyräillään vaikka jotain laulua samalla. No joo, tässä tää mun omaisuus periaatteessa on, että 3 vuottahan mä oon jo kellunut. Ei tää mikään katoamisten puolue, mä vaan halusin tehdä tän, että miten se sanontakin menee, että ei meri miestä pahenna, ellei mies merimiestä. Tai ainakin sinne päin. Rentoo puuhaahan tää on, että mikäs tässä ajella, kun koti liikkuu mukana. Niin kuin varmaan ymmärrätte. Itse asiassa nyt vois käydä pesulla, elikkä hiljentää vähän vauhtia ja mulla on tuolla shampoot ja muut hoitoaineet mukana. Siis vaikka veneessä asuu, niin kyllä hygienia olla pitää. Oh. Ei siinä mitään, sit vaan mennään. Tää se on elämä. Siko lissima serenata. Kiitos veneestä! Siinä sai Jaska niin, että tuntui. Ja sitten räjäytetään se. Vittu jee! Tolle lailla sitä käy, kun jää velat maksamatta. Mikä se oli? Mitä räjähti? Tädi. Mitä räjähti? Oot sä joku poliisi? En mä oo poliisi, mä oon lastentarhaopettaja. Lastentarhakyttä! Ja nyt sulla on tasan 5 sekuntia lähtee vittuun täältä, homo! Tai mit? Muutama leikkaa sulta pallit irti tai kurkun auki, Minuahan ei määrä. Vittu, oot sä joku velho? Sepäs olikin helppo. Joo, käy.
Vittu, oot sä joku velho? Vittu, mua yhtään kiinnostaa. No, kuvaan vaan sitä tyhjyyttä, niin mä editoin sen kautta, että mä haihdun. Okei, okay.